Prosessihierarkia on tärkeä käsite siinäkin mielessä, että ehkä tyypillisin kysymys, mihin itse törmään prosessikoulutuksissa siellä konsulttina tai kouluttajana toimijassa, on se, että kuinka tarkasti täytyy kuvata. Ja mun vastaus on aina se, että kuvaatte niin vähän kuin pystytte, mutta niin paljon kuin tarvitsee. Tällainen prosessihierarkia on työkalu siihen, että vältettäisiin sitä turhaa kuvaamista ja pidettäisiin asiat yhtenäisenä ja hallittavana pakettina. Ja se, miten tämä IMS toimii, niin on, että näette tässä tämän kuvan ja näette tässä näitä elementtejä. Ja huomaatte myös, että kun mä tiettyjen elementtien päälle laitan kursorin, niin sieltä nousee tuollainen esikatselukuva. Ja se, mitä se kuva kertoo, on, että jos ajattelette nyt sitä prosessihierarkiaa, niin se kuva kertoo, että onko tämän elementin alla lisää kuvauksia, onko täällä lisää hierarkiaa. Ja se hierarkia muodostuu tänne IMS:ään automaattisesti, kun kuvauksia tehdään. Ja sitten kun tästä ihan klikkaamalla, jos halutaan vaikka tätä Sales and Production-prosessia tarkastella, klikkaamalla siirrytään hierarkiassa alaspäin ja huomaatte, että sieltä löytyy lisää kuvauksia. Katsotaan vaikka tätä sales-prosessia tässä, niin sieltä löytyy nyt sitten uimarata. Mikään ei estäisi edelleen näistä vaiheista klikkaamasta alaspäin ja kuvaamasta sinne lisää prosesseja. Tällainen hauska harjoitus, minkä voitte organisaatiossanne myös tehdä, jos teillä on sopiva porukka ja haluatte herätellä prosessiajattelua, niin kyseessä on banaanin syömisen prosessin kuvaaminen. Ja yksi etu, mikä prosessien kuvaamisesta on se, että se luo yhteisen ymmärryksen asiasta, että miten se kulkee ja mitä vaiheita siinä on. Se, että se laitetaan paperille, niin heti luo sellaisen yhteisen näkemyksen siihen, että näin tämä asia hoidetaan meillä, tässä ne on ne vaiheet. Ja miten banaanin syöminen liittyy tähän, niin kokeilkaapa jossain palaverissa, kun teillä on sopiva laaturyhmä tai vastaava siinä, niin antakaa jokaiselle paperia ja kynä ja sanokaa, että piirtäkää banaanin syömisen prosessi. Sitten käytte ne läpi, jokainen kertoo, että millaisen prosessin he kuvasivat. Ja mä väitän teille, että te ette saa kahta samanlaista prosessia siitä huolimatta, että banaanin syöminen on maailman yksinkertaisin juttu. Ja se syy siihen on se, että kaikki ajattelee sen joka tapauksessa eri tavalla. Ja tällä te voitte haastaa teidän omia kollegoja. Jos ette teidessä ole niin kuin banaanin syömisestä yhtä mieltä, niin mitäs joku oikea monimutkainen prosessi, joka teillä organisaatiossa on. Eli kyllä ne vaan kannattaa pistää paperille, koska sitten on yhteinen ymmärrys siitä, että mistä puhutaan ja mitä kehitetään.